Tervehdys täältä valtakunnan koronapääkaupungista. Nyt on juhlapäivä, tasa-arvon ja Minna Kantin päivä, mutta myös Korkki TV:n 100. juhlalähetys. Meidän oli tarkoitus pitää oikein isot bileet. Torilla tavataan, mutta sitten Kiuru lopetti pääkaupunkiseudun lähijunaliikenteen. Ai mitä? Ei ollut Kiuru. Harakka on liikenneministeri. Ette ollut Harakkakaan. Että uutisankka. No joku lintu kumminkin. Uutisankka. Siis veturimiesten lakko keskeytti pääkaupunkiseudun lähijunaliikenteen ja siksi täällä ei paljon porukkaa näy, mikä näin korona-aikaan on ehkä hyväksikin. Ajoitus oli kuitenkin semmoinen, että saatiin aikaiseksi tungos busseihin. Tiivistetään käytävällä eteenpäin. Siis jonkinlainen suomalainen versio sulkutilasta. Rajoille saatiin vihdoin pakkotestaus vain pari päivää ennen kuin eduskunta hyväksyy asiaa koskevan lainsäädännön. Syynä on tietysti se, että Etelä-Suomen aluehallintovirasto vuoden asiaa pähkäilty ja yhtäkkiä huomasi, että 2016 onkin jo säädetty sellainen laki, joka mahdollistaa pakkotestit rajalla. Eli nyt ne ovat sitten toiminnassa, hyvä niin, vahinko vaan, että vaihto-opiskelijat pilettävät jo täyttä häkää Turussa, mutta minkäs sille mahtaa. Euroopan lääkevirasto totesi, että AstraZenecan rokote on sittenkin turvallinen ja tässä kohtaa tietysti sopii onnitella Suomen viranomaisia, jotka pitivät pään kylmänä ja jatkoivat rokottamista AstraZenecalla siitä huolimatta, että jonkinlaisia veritulppaepäilyjä siihen kohdistui. Nyt tietysti on niin, että veritulppariskejä on kaikenlaisissa muissakin asioissa ja erityisesti lentämisessä, josta moni jo haaveilee, joten voiko olla sitten niin, että lentäminen nyt ainakin on pannassa, vaikka korona joskus loppuisikin. Tokkopa vaan, sillä moni on valmis ottamaan riskin päästäkseen sinne lennon toisessa päässä olevaan kohteeseen. Nyt kun ollaan täällä kaikki näkevien eduskunnan valvontakameroiden ulottumattomissa, voidaan esittää mysteeri. 2 vuotta sitten ympäristöjärjestö Greenpeace valtasi eduskunnan ja järjesti tempauksen, jossa kiipeiltiin eduskunnan julkisivun pylväiköissä. Tuolloin eduskunnan turvallisuusjohtaja luovutti Maikkarille, siis MTV:lle, eduskunnan valvontakameranauhat, eikä kukaan kohauttanut olkiaan eikä loksauttanut korviaan koko asialle. 2 vuotta myöhemmin samainen turvallisuusjohtaja luovutti jälleen materiaalia Maikkarille. Samaista valvontakamera kuvaa ja sai potkut. No, 2 vuotta sitten kuvissa näkyi selkeästi, miten eduskuntatalo yritettiin vallata. Ja tänä keväänä kuvissa näkyi, miten kansanedustajaa liikennevaloissa tai suojatiellä tönäistiin. Jostain kumman syystä 2 vuotta sitten tuo valvontakamerakuvien luovuttaminen ei ollut minkäänlainen turvallisuusriski yhtään kenenkään mielestä. Ja koska eduskunta ei kuitenkaan vastaa tähän kysymykseen, niin ehkä sitä pitää kysyä sitten kiinalaisilta, jotka tunnetusti tietävät varmaan nykyään eduskunnasta kaiken. Kiinalainen juttu. Pysykää turvassa.